Aloitetaan ensin ihan semmoisella pienellä rohkaisulla. Rohkaisemme itseämme ja esittelemme itsemme toisillemme. Minä olen Toni. Turpa kiinni! Täällä puhutaan vaan minun luvalla! Ai jaa. No, tää nyt oli tämmöstä. No niin, minä olen Lasse-Petteri Rundqvist. Toni. Tarja. Reetta. Antero. Ja lähdetään ihan totuttautumaan veteen ensi alkuun. Tulepas sinä, Topi, tänne. Näin. Ja kaikki voivat tehdä perässä omaan tahtiinsa. Kastaudutaan ensin kaulaa myöten veteen. Tällä tavalla tutustutaan siihen ensin. Näin. Ja... Voi. Anteeksi. Juu. Ole hyvä ja mene takaisin. No niin. Ja lähdetään sitten ihan alusta pitäen liukuharjoitteluun. Tulepas vaikka sinä siltä tänne. Näin. Ja otetaan tässä seisaallaan ensin liukumisasento. Kädet nostetaan ylös näin. Voi, anteeksi kauheasti. En tiedä mikä meni nyt, mutta